Mä olin ensimmäistä kertaa synapsiassa kuntoutuksessa vuonna 2010. Mulla ei ole kovin tarkkoja muistikuvia siitä, että miten mun kuntoutuminen ensimmäisellä jaksolla sujui. Mut heti toka jaksolla mulla oli taas motivaatiota ja mä painoin täysillä. Täällä synapsiassa on ollut tosi kokonaisvaltaista ja ammattitaitoista kuntoutusta. Ja mä oon saanut tosi paljon irti, varsinkin niistä ensimmäisistä jaksoista. Ekalla jaksolla mä olin oikeesti vielä jotenkin unimaailmassa. Mä luulin palaavani takaisin arkeen ihan niin kuin, ettei mitään olisi sattunut. Mut heti toka jakson alussa mä ensin masennuin tosi syvästi. Sit mä tajusin, että mistä on kyse. Ja sit kun mä ymmärsin, mistä on kyse, niin ennen pitkään mä päätin, että tästä ei ole oikeasti mitään muuta tietä kuin ylöspäin. Ja sit mä olin valmis ottaa tätä ammattilaisten apua vastaan. Mä oon ollut yhteensä ehkä 4 synapsian kuntoutusjaksolla. Näillä kuntoutusjaksoilla on ollut siinä mielessä ihan valtavan tärkeä rooli mun omassa kuntoutusmatkassa, että täällä kaikki kuntoutukset oli nivottu yhteen tehokkaasti, eikä mun oman kokemuksen mukaan tämmöiseen samanlaiseen kuntoutusrypistykseen pysty mitenkään tuolla ulkomaailmassa. Täällä sä asut kuntoutuksessa ja kaikki tukee sua siihen, että sä voit tehdä parhaas joka kuntoutussessiossa. En mä itse asiassa ole ollut missään muussa keskuksessa. Mä en tiedä mistä muista teistä, koska mä pääsin heti tänne Validiaan. Validia tarjosi mulle kaiken, mitä mä osasin edes pyytää. Ja ehkä vähän vielä enemmänkin. Varmasti merkittävin tapahtuma mun kuntoutuspolulla on sattunut tuolla synapsian yläkerroksessa, kun mä ymmärsin, että tää on tässä. Mä joko jään tähän sänkyyn makaamaan, tai sitten mä hyppään tästä pyörätuolin selkään, mikä ei muuten ollut ihan yksinkertainen hyppy noina vuosina. Ja menen tonne alakerran kuntosalille ja mä teen parhaani oman tulevaisuuteni eteen. Tänään musta tuntui aika hauskalta tulla tänne kaikkien näiden vuosien jälkeen. Mä oon itse asiassa käynyt täällä parikin kertaa noitten omien kuntoutusjaksojen jälkeen lähinnä tsemppaamassa toisia kuntoutujia. Ja mulla on semmonen olo, että koska mä oon saanut täältä niin paljon itse, niin mä haluun antaa
kaikille kuntoutujille vähintään yhtä paljon takaisin. Enhän mä pysty antaa yhtä paljon, mutta mä voin yrittää tehdä parhaani. Kyllä mä uskon, että ennen onnettomuutta mä olin myös aika iloinen tai tosi iloinen ja positiivinen kaveri, mutta se oli erilaista, koska silloin mulla oli yksi päämäärä tulla maailman parhaaksi laskettelijaksi. Sitten kun se vietiin pois, niin tuli se, että mä en tiennyt mihin mä kuulun, mutta kun mä sitten siinä hetken kiduin ja surkuttelin itseäni, niin mä ymmärsin sen, että mä en oikeasti parane yhtään itkemällä. Ainut, miten mä voin nousta tästä suosta, on työnteko. Ja sit mä oon tehnyt töitä ja uskonut itteeni. Se on ihan tutkittu juttu, että jos vääntää suun tälleen tekohymy, niin sul erittyy tiettyjä aineita aivoihin, jotka kertoo sulle, että nyt sä oot iloinen. Ja sit mä oon kusettanut jopa itseäni. Parasta mun elämässä just tällä hetkellä on se, että musta tuntuu, että joka puolelta tulee uusia mahdollisuuksia. Ja tän eteen mä oon oikeesti tehnyt paljon töitä. Ja tuntuu siltä, että pikkuhiljaa ne tehdyt työtunnit maksaa itsensä takaisin. Iso tavoite mulla on elää pitkä ja onnellinen elämä, mut sit taas se, että miten mä pääsen siihen, on suuri kysymys. Ainakin mä haluun jakaa paljon positiivista ympärille ja auttaa toisia tekemään just toi samaa.